tänään pääsin tänne Päivin pihaan kyselemään Päivin ajatuksia toivosta ja ehkä luonnosta myös. Sä oot Päivi puutarhuri. Kyllä. Kerro, kuinka kauan sä oot ollut puutarhuri ja miten sä oot ryhtynyt? Vai miten mä oon ryhtynyt puutarhuriksi? Mä oon ollut pienestä tytöstä asti puutarhuri omasta mielestäni. Okay. Se on ollut mun unelma-ammatti aina. Joo. Mutta mä olin 18-vuotias, kun mä pääsin kouluun ja siitä asti, eli puutarhakouluun ja siitä asti mä olen sillä tiellä ollut. Eli mulla on pienestä tytöstä asti ollut oma kukkapenkki. Okay. Tämä on minun unelma-ammatti. Niin, että luonto on ollut sulle ehkä aina tärkeä sitten. Kyllä, mä oon viettänyt paljon metsässä ja luonnon ääressä ja sormet mullassa ja tonkinut maata. No sulla on aika pitkä ura siis puutarhuna, niin ootko nähnyt jotenkin tässä ympäröivässä luonnossa tai niissä puutarhoissa, joissa olet töitä tehnyt, että luonto on jotenkin muuttunut tänä aikana? No ainakin kasvivalikoima muuttuu. Mä osaan niin, lähinnä niin luonnosta sanoa, koska se metsä on mulle se sammal ja ne kivet ja havupuut. Mutta puutarhoissa kasvivalinta on muuttunut. Et mennään, on tullut enemmän niin kuin luonnonmukaisuutta siihen mukaan enemmänkin. Mutta siitä on hyvin rakennettuja pihoja, missä ei ole mitään niin kuin luonnonmukaista. Mutta on ihan kahta koulukuntaa. Niin, että aika erilaisia. Aika erilaisia. Et se, se voi, niin kuin, on vapaita pihoja. Elikkä kaikki on, kaikilla on mahdollisuus elää ja vähän tää vähän mun oma piha on pikkasen semmonen. Mutta sit on niitä kivirakenteisia puu, missä ei nurmikkoa hirveästi esimerkiksi niin ole. Joo. Miten sä ajattelet, että nyt puhutaan paljon kaikista pölyttäjistä ja pienistä eläimistä ja muista tämmöisistä, niin minkälainen puutarha tai piha olisi niille hyväksi? Siellä pitäisi olla paljon kukkia, erilaisia kukkivia kasveja. Ja sitten siellä pitäisi olla tämmöinen rytökärpän pesä, jos ymmärrät, mitä tarkoitan. Eli siellä saisi olla semmoinen niin kuin villitila, missä voi elää. Nokkosethan on hyvin tärkeitä pölyttäjille. Ja kaiken näköiset kukkivat, voi olla jopa luonnon kukkiakin. Mutta verbeenat, mitä kaikki kesäkukat ja perennät yhdessä, on tosi kiva. Eli niin on luvallista jättää sinne pihaan joku semmoinen, mille ei kovin paljon tee mitään. On jopa toivottavaa, jos vaan kestää sen. Et kaikkihan ei sitä kestä. Et niin, kaikki, et jos tykkää hirveän semmoisesta sääntillisestä, niin silloin ei. Elikkä, mut jos edes jotain kukkivaa sinne saa, niin on aika kiva. Joo. Se on pölyttäjille tärkeää. Mites sä puhuit kasvivalinnoista ja siitä, että ne on muuttunut. Me ollaan täällä aika eteläisessä Suomessa, meillä on täällä usein aika lauhaa. Onko se niinku semmoset vielä etelämmän kasvit tullut tänne? On, meillähän on niinku myydään tai on myyty aprikoosia ja persikkaa puutarhan, niin sitähän on niinku mä oon nyt ollut kohta 40 vuotta alalla, niin viiniköynnöshän oli silloin tosi kova juttu, että sit kasvihuoneessa vaan kasvateltiin. Nykyään meillä viiniköynnökset kasvaa ihan ja te tuottaa hyvin satoa. Niin. Ja erilaisia havuja, erilaisia perennoja. Et kyllä se meillä on muuttunut ilmasto. Niin, lämpösempää. Niin. Olisiko se jopa mereinen, sanotaanko niin, että se on leudompaa ja kosteampaa ja sit on tiukka kuiva kausi kesällä. Niin että on se ihan oikeasti muuttunut. Joo. Ja maailmat tuodaan paljon kasveja tänne. Niin sekin on tietysti, että kaikkea voi tuoda. Kaikkea voi tuoda, mutta sitten sillä mielellä tietysti aina kokeilumielellä niin, sitten, että miten sit selviää käy. Niin. Meidän erilaisista talvista. Juuri näin, koska välillä on lunta metriä ja jonain talven on 20 senttiä. Niin. Varsinkin meren äärellä, niin näin se on. Kyllä. No mitä sä ajattelet sitten siitä toivosta, jotenkin se on siis tämän ekopaaston aiheena tänä vuonna. Kun katsot luontoa ja kuljet siellä metsässä, mikä on sulle tärkeää, niin liittyykö luonto ja toivo sulle jotenkin yhteen? Liittyy. Luonto antaa toivoa. Se on ihana se luonto, kun se tällaisen talven jälkeen esimerkiksi, kun se vihreys alkaa sieltä hiljakseen tulla, niin se on sitä toivoa. Niin. Kun sä näet sen, sä voit seurata, mitä tapahtuu. Joka päivä on keväällä erinäköistä. Niin, eli kevät on sulle erityisesti. Kevät on semmoinen. Joo, sittenhän minä melkein lopetan nukkumisenkin, kun minä olen niin tohkeissa. Okei. Missä vaiheessa kevättä tämmöinen tapahtuu? No siinä vaiheessa, kun alkaa tämä valon määrä lisääntyy, että tänään aamulla 16:30 olen herännyt. Okei. Sitten kun valon määrä lisääntyy.
Se on, niin kuin, se on se toivo. Niin, eli sä elät aika voimakkaasti ehkä luonnon rytmissä. Kyllä, kyllä. Talvella mä olen talviunilla. Okei, okay. No se ehkä sopii puutarhuun. Kyllä, kun ei ole juuri niitä töitäkään. Okei, okay. Mutta hei, kiitos Päivi näistä ajatuksista. Kiitoksia. Ja hyvää ekopaaston aikaa sulle. Kiitos.